Menin metsään, koska halusin elää harkiten. Kohdata vain elämän olennaiset tosiasiat ja nähdä, voisinko oppia, mitä sillä oli opetettavana. Ja etten kuoleman hetkellä huomaisi, etten ollut elänyt. En halunnut elää sitä, mikä ei ollut elämää, sillä eläminen on niin arvokasta. Enkä halunnut harjoittaa alistumista, ellei se ollut aivan välttämätöntä. Halusin elää syvällisesti ja imeä elämän ytimen, elää niin lujasti ja spartalaisesti, että karkottaisin kaiken, mikä ei ollut elämää. Raivaisin laajan polun ja ajaisin elämän nurkkaan ja riisuisin sen kaikkein yksinkertaisimpiin osiin. Ja jos se osoittautuisi kurjaksi, niin saisin kokea sen täydellisen ja aidon kurjuuden ja julkaista sen maailmalle. Tai jos se olisi ylevää, niin tuntisin sen kokemuksen kautta ja pystyisin antamaan siitä todellisen selonteon seuraavalla vaelluksellani. Henry David Thoreau, Walden. Narkkareilla on tukka tallella prosentuaalisesti suuremmalla osalla kuin muulla väestöllä, ja se voi merkitä vain yhtä asiaa, nimittäin sitä, että hyväkuntoisten ihmisten on helpompi livetä kaidalta tieltä, koska he eivät kestä arkea, jonka raihnaiset ihmiset ovat heille järjestäneet. Kaikki tuntemani fyysisesti ylivertaiset ihmiset ovat repsahtaneet, eikä se ole heidän vikansa. Koulusysteemi suosii luusereita ja tekee kaikkensa kampittaakseen ne, joilla on varsinainen yliote. Se on takaperoista darwinismia. Kaikki, mikä kehittyy, menee päin persettä. Fyysisen ylivertaisuuden käsite kulkee usein käsikädessä seuraavien käsitteiden kanssa. Autonomia, diktatoriset ja manipuloivat kyvyt, toimintatarmo ja luonnollinen auktoriteetti. Ylisosiaalistunut koulusysteemi on laadittu tekemään kaikista noista ominaisuuksista ongelmia. Tämä siksi, että luusarit, fyysiset luusarit, toisin sanoen koulussa pärjäävät, kautta sukupolvien ovat kehittäneet keinoja suojella seuraavan sukupolven fyysisiä luusareita seuraavan sukupolven fyysisesti ylivertaisilta. Toivon, että koulusysteemi menee perseelleen pian, niin että koko vitu luusareita suosiva yhteiskunnan luusarihegemonia romahtaa. Kaikki koulussa pärjäävät, särmättävät, älykkäät luusarit, jotka voittavat koulukisat vuodesta toiseen, voittavat siksi, että ne ovat luusarien laatimia luusareita varten. Niinpä sitten todelliset paksutukkaiset voittajat saavat tykittää heroinia nivusiinsa, silmäänsä, kyrpäänsä, ihan minne tahansa. Abu Rasul, Macht und Rebel, romaani. Kuuntelet Viidettä valtaa, minä olen Otto Juote ja studiossa tuttuun tapaan kanssani on Jari Kuikanmäki. Jari, kuuletko kun taivas itkee? Kyllä. Eli päivän aiheenamme on Elokapinan ja Hissiparonien hyökkäys Suomineidon kimppuun. Otto, mitä on tapahtunut? Niin. No, he tavallaan iskivät sinne kaikista tärkeimpään ja arvokkaimpaan. Ja kävivät käsiksi Suomineidon pyhään. Ja häpäisivät sen rumuudellaan ja tällaisella elämänvastaisella ideologiallaan ja ajattelullaan. Se oli tämmöinen tyhjä performanssi, jonka ainoa tarkoitus oli saastata jotain kaunista. Antaa edes vähän takaisin sitä katkeruutta ja alemmuuden tunnetta, mitä nämä ihmiset ovat kantaneet päivittäin varmaan koko elämänsä läpi. Suomalainen graniitti on häpäisty tässä. Niin. Tahrittu. Tuhrittu. Joo, kyllä mitä jäi jäljelle tämän jälkeen?
No varmaan tässä nyt seuraavaksi on se niin sanottu keskusteluvaihe. Eli jossa nämä tuhrijat kutsutaan A-studioon. Eikö se meni jo sen? He kutsuttiin jo sinne. Niin, tavallaan tässä yleensä strategisesti kannattaa, tai vasemmista tekee sillä tavalla, että tähän keskustelun osapuoliksi asemoidaan tämmöisiä moderaatteja, tavallaan järjen ääniä, jotka saattavat vaikka olla niin kuin periaatteessa täysin samaa mieltä Elokapinan kanssa, mutta he ovat erimielisiä näistä keinoista. Ja sitten meillä on näitä aktivisteja, jotka sitten ajavat äärimmäisempiä keinoja ja suoraa toimintaa ja tällaista vähän niin kuin Taleban toimintatapaa, missä jotain niin kuin arvokkaana pidettyä kulttuurista artefaktia häpäistään tai tuhotaan, jolla saadaan tälle aktille tällaista mediahuomiota ja spektaakkelimaisuutta. Ja sitten nämä kaksi osapuolta keskustelevat ja sillä luodaan sellainen illuusio erilaista moniäänisyydestä. Tässä nyt tavallaan on näitä ääripäitä ja eri näkemyksiä, jotka tässä nyt tekevät sitten niin kuin teesejä ja antiteesejä, ja sitten me saamme synteesin ja sitten mennään vähän enemmän sinne Elokapinan suuntaan. Tietenkään tässä ei kuulla koskaan sitä ikään kuin äärimmäistä tai laitimmaista ikään kuin vastustavaa näkemystä, koska silloinhan se synteesi syntyisi vähän niin kuin väärään paikkaan. Silloin olisi riski siitä, että ei tavallaan edistyttäisi sinne historian oikealle puolelle, sinne hyvään suuntaan. Eli nyt kuulemme niitä sinivihreitä sivistysporvareita, jotka tuovat sen freesin näkökulman keskusteluun, että miten nyt pöyristytään tällaisesta yhden talon tuhrimisesta samaan aikaan, kun Suomen valtio sitten ajaa turvetuotantoa Ruotsissa. Että kumpi tässä nyt olikaan vaakakupissa sitten tärkeämpi asia. Niin, ei unohdeta niitä raakkujakaan. Niitä kuoli siellä tosi monta raakkua. Ja raakkuhan voi elää vanhaksi. Ja sillä on sellainen nimi, joka on minusta aika sympaattinen. Raakku. Jos se olisi joku limasimpukka, niin se ehkä olisi niin iso tragedia sitten ollut. Mutta tämä on kyllä iso juttu, että siellä ajeltiin metsäkoneella joen pohjaa. Ja siinä oli vielä sellainen seksistinenkin elementti siinä teossa. Mutta niin, jonkinlaisesta pyhän häpäisystähän näissä ehkä molemmissa kohuissa on ollut, raakkukohussa ja sitten tässä eduskuntatalon tapahtumissa näyttäisi olevan. Niin, ja sitten tosiaan myös tämä niinku maltillinen sentristinen positio näyttäisi sitten olevan toki myös näillä, esimerkiksi nyt sitten tällä Koneen säätiöllä, joka tosiaan lahjoitti viime vuonna Elokapinalla 200 000 euroa näyttävien metsäteemaisten taideperformanssien ja mielenosoitusten toteuttamiseen. Joo, semmoisen todellisen niin kuin subversiivisen ruohonjuuritason kapina ja kansalaisliikkeen tunnistaa yleensä siitä, että sitä rahoittaa suoraan tai epäsuorasti tällainen suuri pörssiyhtiö tai pörssiyhtiöiden liittooma. Te olette ikään kuin yhdessä vastarintaa, sinä ja osakkeenomistajat. Kyllä, mutta siis tosiaan nauhoitamme tätä nyt tässä, nyt on torstai 26. syyskuuta ja ihan sellaisena lyhyenä yhden kahden lauseen kertauksena, jos vaikka kuuntelette tätä myöhemmin, niin siis tosiaan eilen keskiviikkona 25. syyskuuta tällainen ruotsalainen ympäristöaktivistiryhmä ilmeisesti yhdessä Elokapinan kanssa värjäsi vaahtosammuttimilla ja punaisella, verenpunaisella maalilla eduskuntatalon pylväät aamulla tuossa noin 8 aikaan. Ja tätä nyt sitten on siinä, kiinniottoja tehtiin, rikosnimikkeetkin tässä nyt taitavat olla nyt selvillä, katsotaas nyt se, mutta että oliko se nyt 10 ihmistä otettu kiinni,
ja tällaista tuhotekoa tässä nyt sitten tutkitaan, törkeä tekomuoto. Ja keskustelu on nyt siitä, että onko, jääkö sitten eduskuntataloon pysyviä vaurioita. Niin, ja siis se, että millä tasolla niitä vaurioita mahdollisesti syntyi. Sehän on siinä määrin kinkkinen kysymys, että koska eduskuntatalohan ei ole vain talo, vaan se on myös symboli. Eli hyökkäämällä ja häpäisemällä vaikka eduskuntatalon, niin silloin ainoastaan aiheuteta jotain pintavaurioita vaikka rakennuksen ulkokuorelle, vaan siinä yritetään subvertoida se symboli, jota se talo edustaa. Esimerkiksi se, jos tämä voisi vertautua vaikka siihen, että me emme välttämättä puhuttele vaikkapa ministeriä tai vaikka pappia tai jotain suurlähettilästä kunnioittavasti sen takia, että nämä ihmiset olisivat välttämättä jotenkin kunnioituksen arvoisia tai yleviä tai edes hyviä, vaan sen vuoksi, että he edustavat asemassaan muitakin asioita kuin itseään. He ovat enemmän kuin itsensä. Ja rakennuksetkin voivat tietyssä mielessä olla samanlaisia. Se, että voidaan sanoa, että tässä tämä oli jollain tavalla tämmöinen väkivallaton isku, niin tietysti riippuu siitä vähän niin kuin väkivallan määritelmästä. Itse en yleensä pidä siitä, että väkivallan käsitettä yritetään hirveästi vaikkapa venyttää niin, että vaikka sanat ovatkin yhtäkkiä väkivaltaa ja joku mikä tahansa, vaikkapa oikeiston suosittu kulttuurinen symboli, niin siinä on joku tämmöinen väkivaltainen ulottuvuus. Mutta tässähän voisi nähdä myös tällaisen symbolisen väkivallan ulottuvuuden. Eli se väkivalta tapahtuu nimenomaan symbolia kohtaan. Tiedetään, että se on arvokas ja tärkeä symboli. Ja itse asiassa se varmaan juuri on se syy, että minkä takia se pyritään häpäisemään. Kyllä, joo, tässä tullaan tähän ja ehkä tullaan myös vähän tällaiseen pyhän käsitteeseen jossain määrin, että mennään syvemmälle ehkä siihen elokapinan estetiikan teoriaan ja pyhän teoriaan, mikä on pyhää yhteiskunnassa, millä on sellainen symboliarvo yhteiskunnalle, ja selvästikin tässä nyt, tästähän tässä on kyse, tai sen ikään kuin pyhän subvertoimisesta myös. Kyllä, ja siis se, että minusta on täysin selvää, että tekijöillä on erittäin voimakaskin pyhän käsite, se vaan näyttäisi olevan melko lailla vastakkainen nyt vaikka esimerkiksi suurimman osan kansalaisten pyhän käsitteestä. Mutta siis, että jos nyt otetaan tällainen, otetaan joku vastaesimerkki, että nyt sitten jos joku vaikka joukko uusnatseja menisi ja ottaisi sen LGBTQ+-lipun alas sieltä vaikka koneen päämajan lipputangosta, jossa oletan, että se varmaan liehuu ja polttaisi sen siinä maassa ja videoisi sen ja näin, niin mä en oikein usko, että nämä samat ihmiset, jotka nyt sanovat, että hei, sehän on vain rakennus ja tämä on väkivallatonta, niin mä luulen, että heille tulisikin joku hyvin toisenlainen ulostulo. Yhtäkkiä tällaisilla objekteilla olisikin sitten ties mitä merkityssisältöjä ja se olisi jotain stokastista terrorismia ja niin edelleen. Niin, olisiko se sitten niin kuin yllytystä johonkin tällaiseen peräti oikeaan väkivaltaiseen tekoon? Ja tässähän on, jos katsotaan ihan uutisointia, niin
tähän eduskuntatalon häpäisyyn suhtaudutaan melko lailla niin kuin ymmärtäväisemmin kuin esimerkiksi tähän sateenkaaripenkkiin, joka poltettiin Lempäälässä. Ja tämä penkin polttaminen oli vieläpä tapahtunut Pride-viikolla. Ja tämä Pride-viikko oli järjestetty Pride-kuukautena. Tässä oli vähän niin kuin tämmöinen tuplaloukkaus sitten, hyökkäys. Tätä ei nähty sitten jonkinlaisena taideperformanssina, vaan, vaan nimenomaan Pride-penkki onkin itse asiassa se suomalaisen demokratian pyhä, eikä joku vanha eduskuntatalo. Niin, sehän on semmoinen vähän niin kuin taantumuksen pesä. Näyttääkin vähän semmoiselta Albert Speerin niin kuin fasistiselta talolta. Ehkä se on tullut aikansa päähän, ehkä olisi aika jollekin uudelle, jollekin paremmalle. Mutta tässähän siellä on Lempäälän henkilöstöjohtaja Auli Nevantie, niin kertoi jämäkästi, että Pride-penkki on nuorille tärkeä symboli. Ja että tasa-arvon toteuttaminen on tärkeä asia nuorille, ja tämä penkki symboloi sitä. Eli tässä poltettiin nyt muutakin kuin penkki, vaikka penkki ei onneksi kokonaan palannut. Ja tässä samaisessa puistossahan oli tarkoitus järjestää myös Pride Picnic. Eli sama puisto, missä oli tämä penkki, mitä yritettiin polttaa. Tässä tietysti todettiin, että ilmiselvästi rikosilmoituksen tekeminen tulee kyseeseen ja penkin korjauksesta tullaan varmasti keskustelemaan. Ja nythän poliisilla on myös tämmöinen sateenkaaripoliisi. Ehkä he nyt sitä rupeaa tutkimaan oikein erityisesti näitä tämmöisiä penkkitapauksia ja vastaavia sateenkaariin kohdistuvia rikoksia. Mutta jo tässä edessäni on HS-kulttuurisivu. Katsotaanpas tässä nyt otsikkoa. Eduskuntatalon suunnittelijan jälkeläinen puolustaa rakennusta värjänneitä aktivisteja. Hieno estetiikan taju. Eli tosiaan tässä sitten on se sitaattia, että aktivisteilla oli siis eduskuntatalon suunnittelijan lapsen mukaan, siteraan, hieno estetiikan taju ja kyky tehdä taiteellinen rinnastus rakennuksen edustaman porvarillisen vallan ja Suomen valtion harjoittaman elämää tuhoavan politiikan välillä. Ja näin siis tätä uutisoidaan nyt sitten Helsingin Sanomissa, ja sehän on toki osa sanomakonsernia, ja jos katsotaan niitä sanomakonsernin omistajia, niin sieltä sitten näitä hissiparoneita saattaa löytyä, jotka sitten myös sitten tuolta koneen säätiön kautta sitten myös saattoivat rahoittaa tämän itse performanssin. Eivätkö he se siis rahoittaneet? Tai ainakin... Niin, siis pavunlaskijat ovat nyt tässä rientäneet kertomaan, että tosiaan tätä ei oltukaan niin kuin korvamerkitty rikolliseen toimintaan. Okei. Eli... Siellä on varmaan työnajan seuranta ja VBS-koodit katsottu tarkkaan, ja siellä on tehty due diligencea varmaan sitten tämän legal teamin kanssa. Tiedetään hyvin, että mihin rahat on käytetty. Joo, ja vielä siis se, mikä on vielä vaikuttavaa tässä, mä siteeraan tässä nyt koneensaation viestintäjohtajaa kohta, niin siis se, mikä on vaikuttavaa, on se, että koneensäätiö on tiennyt siinä niin kuin muutama tunti iskun jälkeen, ennen kuin poliisi on saanut edes esitutkintaa käyntiin, että miten Elokapina ja mistä he ovat saaneet minkäkin rahan tai resurssin tähän iskuun. Että toi on vaikuttavaa tiedonkulkua, ja tuo ehkä herättää jo sellaisen niin kuin perustelun kysymyksen siitä, että kuinka läheistä koneensäätiön ja Elokapinan tämä yhteistyö on. Että onko siellä ihan tällainen niin kuin reaaliaikainen jonkinlainen rajapinta siihen, että koneensäätiöllä on ihan niin kuin tarkka ajantasainen tieto jo ennen poliisia siitä, että millä rahalla
joku rikollinen teko on tehty. Ja jos näin on, niin tämä on aika vaikuttavaa kirjanpitoteknologiaa. Olisiko heillä ollut vähän tämmöinen samanlainen herrasmiessopimus, kun oli vaikka IRAan ja ehkä joidenkin brittiviranomaisten välillä. Eli vaikka siellä saatettiin vaikka Lontoon Cityssä räjäyttää joku rekka-auto, niin siitä yleensä kuitenkin sitten soitettiin varoitus, että tunnin päästä muuten räjähtää. Ja että vältyttiin tämmöisiltä isommilta henkilövahingoilta. Eli tiesikö koneen säätiö iskusta etukäteen? Että jos heillä on ollut tämmöinen näinkin tarkka tieto siitä, että miten paljon rahaa käytettiin ja mihin projekteihin. Eli oliko heille jo niin kuin avattu sitä niin kuin, kirjanpitoa sieltä elokapinan päästä. Että tämmöisiä projekteja meille tulee ja nyt juuri tähän eduskuntatalon häpäisyyn me emme nyt käytä tätä koneen tarjoamaa taloudellista tukea. Se menee kokonaan tähän taidemetsäprokkikseen. Mutta siis poliisi on tietenkin tilanteen päällä ja luotamme siihen, että he nyt sitten esitutkinnan aikana varmaan perusteellisesti selvittävät sen, että kuka tiesi ja mitä tiesi ja milloin tiedettiin. Mutta kuvio nyt on ehkä noin ainakin PR-näkökulmasta ja ehkä muutenkin, niin ehkä vähän ruman näköinen. Niin, siis se, että no se varmaan jää sitten tosiaan nähtäväksi, että missä määrin vaikka elokapina on erotettavissa tästä koneen säätiöstä, että onko se omanlaistaan niin kuin franchisen toimintaa, että me ikään kuin katsomme sitä saman niin kuin Leviathanin niin kuin eri osia. Niille voidaan varmaan antaa erilaisia tämmöisiä nimellisiä organisaatiorakenteita tai kuvauksia, mutta voisiko olla niin, että tämä itse asiassa on niin kuin sama asia. Mutta niin tässä siis tämä koneen säätiön viestintäjohtajan sitaatti verkkouutisille eiliseltä, eli että sitaatti alkaa, säätiö on myöntänyt rahoitusta vain Metsän vuoronimiseen hankkeeseen. Hankkeen työryhmä on tehnyt hankesuunnitelman ja rahoitusta käytetään sen mukaisesti. Hankkeessa tehtyjä hankintoja tai työpanosta ei ole käytetty tämän päivän tempaukseen tai siitä viestimiseen. Joo. Tempaukseen. Niin, sehän tietysti, sehän on hauska semmoinen sanavalinta. Sehän on vähän semmoinen niin kuin teekkaripila, semmoinen vähän niin kuin tempaus. Keppostelu. Joo, semmoinen, että tehtiin pikku jekku. Että voisiko se olla tarkoituksellista, että siinä on käytetty vaikka sanaa hyökkäys tai... Monenkinlainen kuvaus siihen varmasti sopisi, mutta tämä tempaus tuntuu istuvan vähän huonosti. Se on jollain tavalla ehkä keinotekoisesti siihen liimattu. Jos me mietimme sitä, että... Tai me olemme aikaisemmin... Niin siis poliisi ei tosiaan käytä tästä nyt nimitystä tempaus, vaan he käyttävät tästä nimikettä törkeä vahingonteko ja kokoontumisrikkomus. Ja törkeästä vahingonteosta tosiaan voidaan siis tuomita ihan linnaa, ihan kunnolla. Mutta se poliisi ei nyt jostain syystä ole sitten tuota tempaustermiä tässä käyttänyt ollenkaan. Joo. Mikähän lie tässä tulkintaero poliisi ja koneen säätiön? No siinä varmaan on se, että lait eivät ole vielä ikään kuin päivittyneet tähän aikaan, että siellä varmaan joudutaan vielä tekemään näillä taantumuksellisilla pykälillä sitä tutkintaa. Sinne varmaan ehkä on kyllä, en tiedä onko saatu sinne oikeat miehet tutkimaan, vaikka se sama yksikkö, joka oli siellä PLM-mielenosoituksessa, nehän teki siellä aika hyvää duunia, vähän rauhoitteli niitä mielialoja. Suuntaan jos toiseen, toki paljon enemmän siihen yhteen suuntaan, mutta rauhoitteli silti. Näytti, että mukana ollaan. Tämä on vähän niin kuin kaikkien asia. En mä usko, että heidänkään tarvitse tuntea, että he jotenkin yksi ollut siellä sitä eduskuntataloa häpäisemässä. Sitähän nuoret on aina tehnyt. Mutta joo, mä menen vielä lyhyesti tuohon. Mä yritin niin kuin työstää tässä sen niin kuin elokapinan estetiikan
ja pyhän teorian tässä ennen lähetystä. Tämä on sellainen niin työhypoteesi, ja tähän voi ottaa kantaa, mutta että mulla, mä oon niin löytänyt kolme kategoriaa, että miten elokapina tätä asiaa oikeastaan katsoo, ja estetiikkaa ja pyhää. Eli jos niin lähdetään siitä ensimmäisestä ryhmästä, että mikä tavallaan elokapinalle on pyhää, niin esimerkiksi just tuo, mikä me mainittiin, niin varmaankin just se LGBTQ plus lippu siellä koneen päämajan lipputangossa, niin se olisi varmaan semmoinen niin aika ilmeinen pyhä. Sitten mä olettaisin myös, että varmaan toi niin Kiinan kommunistisen puolueen mahtava kansansali Tiananmenin aukiolla, niin siihenhän ei ole töhritty myöskään, eli se on se, missä Kiinan kommunistinen puolue kokoontuu. Ja siellähän tehdään niitä hissejä myös. Niin, ja siis että voin ehkä muistaa väärin, mutta eikö ollut niin, että Kiinakin saattaa vähän aiheuttaa sitä ilmastonmuutosta? Joo, ei nyt ihan niin paljon kuin Suomi, mutta että jotain sielläkin tupruttaa. Joo. Mutta niin tämä on siis, eli tämä, uskoisin, että tämä Kiinan kommunistisen puolueen mahtava kansansali, niin se on sellainen, että siellä ei tulla näkemään mitään tämmöistä elokapinaiskua. Ja siis sehän ehkä se on vähän tämmöinen kansankonventti, jonkinlainen tällainen, miten sen nyt sanoisi, että siellä sitä niin kuin samaa vallankumousta. Niin, se on varmaan se tietyllä tavalla niin kuin ikuinen sama arkkityyppi, joka aina ilmestyy tämmöisiin tiettyihin konteksteihin. Jep. Ja sitten ehkä kolmas esimerkki tällaista elokapinan pyhästä voisi just olla se, tyhjä suo niin kuin ilman ihmisiä, mutta ei sen takia, että se luonto itsessään olisi kaunista ja merkityksellistä ja pyhää, vaan nimenomaan ehkä tällaisesta niin kuin nihilistisestä ihmisvihamielisestä näkökulmasta, että se suo on pyhä nimenomaan sen takia, että siellä ei ole sitä Kuokkaa ja Jussia. Eli tavallaan se on nimenomaan se ihmisen puute, mikä tekee siitä turvesuosta korkeintaan pyhän. Ja sitten ehkä, eli tämä oli se eka ryhmä, tämä oli se, mikä on elokapinalle pyhää. Sitten kakkosryhmä voi sitten olla just ne kohteet, johon elokapina ei iske. Ja me ollaan puhuttu tästä aikaisemminkin. Eli otetaan esimerkki vaikka Kiasma siinä tien toisella puolella, niin elokapina ei tule töhrimään sitä, eikä sen taideteoksia, koska ne itsekin tietää, että ne taideteokset ihan paskaa. Näin, arkkitehtuuri epäonnistunutta. Eli se on se, minne elokapina ei tule iskemään. Ja tämä on nimenomaan kiehtovaa, koska tämä tavallaan tää on niinku paljastava preferenssi. Eli ei se, mitä sanotaan, vaan se, mitä tehdään. Eli aina kun elokapina iskee, niin he tavallaan paljastaa tätä omaa estetiikan teoriaansa. He iskevät hienoihin taideteoksiin, arvokkaisiin rakennuksiin ja aina joka iskun kautta he vahvistavat ja todistavat sitä omaa estetiikan teoriansa. Eli he hyökkäävät juuri sitä kohtaan, mikä on kaunista. Ja sen takia sitten vaikka he eivät hyökkää sinne Kiasmaa, koska sehän saattaisi vaan parantaa sitä taideteosta, jos siihen laittaisi vähän, räiskäisisi vielä uuden kerroksen maalia. Ja sitä ei välttämättä huomaiskaan. Niin, se on hankala, että jos sinne unohtuu joku siivoojan vaunu, niin se ei ole mitenkään selvää, että onko se osa näyttelyä vai vain pelkästään siivoustarvikkeita. Näin. Ja sitten se kolmas kategoria on nämä niinku subvertoitavat pyhät, eli juuri nämä, mihin elokapina sitten iskee. Eli ne, jotka elokapina tunnistaa sellaiseksi pyhäksi, mikä pitää subvertoida ja tuhota. Eli tässä on nämä kolme kategoriaa, eli elokapinan oikea pyhä, se on siis koneen päämajan LGBTQ plus lippu ja Kiinan kommunistisen puolueen mahtava kansansali. Se on niin se ykköskategoria. Sitten on tämä kakkoskategoria, mihin ei isketä, Kiasmat ja muut tällaiset, joku 70-luvun arkkitehtuuri, joka on niin rumaa, että tosiaan siihen, jos sitä maalia laittaa, niin se vaan, että korkeintaan niin vandaali siinä vaan niin vie loppuun sen työn, jonka arkkitehti aloitti. Niin, siis se, että useinhan esitetään sellainen ajatus, että vaikka tämmöistä tietynlaista rakentamista rumempaa on,
on vaikka sitten kodittomuus. Mutta sitten meillä on kuitenkin rakennuksia, mitä ei voi selittää pelkällä taloudellisilla syillä. Ne eivät selity pelkällä vaikka ahneudella tai säästäväisyydellä, vaan tietynlainen rumuus vaatii ideologian. Se ei syntyisi ikään kuin vain sillä, että yritetään vaikka tuottaa vain minimi vaikka selviytymiselle. Jokaisella olisi koti, niin ei, se ei selitä. Se on se niin kuin rumuuden kultti. Se vaatii nimenomaan, kuten sanoit, niin siinä pitää olla se ajatus, että siitä saa niin ruman. Ja tahtotila. Joo, ja tässä mä luulen, että tämä niin kuin rumuus ja kauneus, se on tietynlainen ehkä niin kuin avain tämän teon ja toisaalta tämän liikkeen. Ja ehkä niin kuin tällaisen aktivismin ymmärtämiseen. Itä-Pasilassa ei tule näkemään myöskään yhtään elokapinan iskua. Ei, mutta Itä-Pasilassa saatetaan nähdä vaikka ilmastonmuutoksen vastainen muraalitaideteos tai graffiti. Ja myös se ihmiskuva, tai nimenomaan se, että ollaanko tekemisissä niin kuin elämän vastaisen vai elämän myönteisen toiminnan kanssa. Niin nämä ihmisethän eivät siis todennäköisesti ole koskaan olleet missään luonnossa. Et se on määritelmä omasta, että melkein kaikki nämä aktivistien tämmöiset tempaukset, mitä konekin käytti, oliko se tempaus vai? Niin tempaus oli se termi, mitä tässä koneen säätiö käytti. Niin, että jos aikaisemmin se oli sitä, että luonnonsuojelijat vaikka kahlitsivat itsensä metsäkoneisiin jossain Koijärvellä, yrittävät estää vaikka luonnon tuhoamisen, niin tämä aktivismi itse asiassa tapahtuu juuri siellä, missä luonto on kaikista kauimpana. Että se tehdään nimenomaan siellä kaupunkien ytimissä, siellä missä luontoa ei ole. Mm. Ja se ehkä osaltaan viestittää sitä, että kyse ei ole niinkään niin kuin luonnon suojelusta, vaan niin kuin sellaisesta niin kuin luonnon idealisoimisesta, että se luonto, mitä suojellaan, on jotain ikään kuin korkeampaa kuin se todellinen luonto. Se on sellainen, olisiko se lähempänä jotain sellaista Disney-luontoa vai sitten ehkä jotain tämmöistä saksalaisen romantiikan luontoa. Että se on joku tommoinen myyttinen jossain toisessa paikassa oleva luonto. Tässä on vähän sellainen, ikään kuin sulla olisi joku rotta häkissä, joka ei ole koskaan nähnytkään sitä luontoa. Joo. Ja tätähän voi lähteä siis avaamaan niin kuin monestakin suunnasta. Mä luulen, että nimenomaan tässä niin keskeinen jako on esimerkiksi Lincolnin ja Fyodor Kuczynskin välillä. Mikä heitä erottaa, ei niinkään se, että mikä heitä yhdistää. Niin mielestäni Lincoln edustaa juuri tätä elokapinan luontokäsitystä. Vaikka hän siis itse niin kuin, eli Pikkupirtissä ja oli luonnon kanssa tekemisissä. Mutta Lincolnhan vihasi ihmistä, ihmislajia. Ihminen oli hänelle jonkinlainen tämmöinen luonnoton syöpä tai sairaus, mikä oli levinnyt maailmaan, joka jollain tavalla niin kuin yritti hävittää sen koskemattoman pyhän luonnon. Se oli jotenkin jollain tavalla mahdoton, mutta silti oleva. Kun sitten taas Kaczynskihän oli kaikista teoistaan huolimatta, niin hän nimenomaan oli suuri ihmisyyden rakastaja. Siis häntähän nimenomaan motivoi se pelko siitä, että me menetämme sen meidän ihmisyytemme teknologialle. Eli hän halusi
oli hän sitten oikeassa vai ei, niin pelastaa sellaisen todellisen ihmisenä olemisen. Sellaisen dynaamisen, kykenevän ihmisen, joka tavallaan eli siinä niin sanotusti luonnollisessa ympäristössään, joka pystyy tavoittelemaan päämääriä ja tekemään merkityksellisiä asioita, mitkä tekevät elämisestä elämisen arvoista. Mutta Kaczynski hän ei nähnyt ihmistä sellaisena hävitettävänä patologiana. Ihmisiä varmasti häviäisi melkoisen paljonkin, jos me siirtyisimme tällaiseen Kaczynskin ideaalimaailmaan. Tai Linkola. Kyllä, mutta se ihmisten häviä... Tai elokapina. Mutta se Kaczynski, hän ei tavoittele sitä sen takia, että se olisi hänelle itseisarvo, että ihmisiä olisi jotenkin vähemmän, vaan se, että inhimillisesti arvokas ja merkityksellinen elämä on mahdollista vain tietyllä tavalla Kaczynskin mukaan. Ja niitä tapoja ei ole mahdollista olla, jos meillä on vaikka tällainen teknologinen sivilisaatio, joka keinotekoisesti pitää yhä suurempia ja suurempia ihmismääriä elossa ja orjuutettuna. Joo, eli tosiaan Kaczynski, niille, jotka nyt eivät välttämättä nimeä tunnista, niin tunnetaan myös nimellä Unabomber. Eli, kavereiden kesken. Niin, tai Uncle Ted. Mutta siis hän oli siis terroristi, joka kävi tällaisen lähes 20 vuotta kestäneen pommikampanjan Yhdysvalloissa, ja hänet sitten lopulta sitten tuossa 90-luvulla napattiin sen jälkeen, kun hän oli saanut julkaistua tämän manifestinsa Teollinen yhteiskunta ja sen tulevaisuus muun muassa New York Timesissa samalla luvaten lopettavansa tämän kampanjansa, jos tähän pyyntöön suostutaan, ja siitä sitten hänen veljensä itse asiassa sitten tunnisti kirjoitustyylin ja sitten joo, ja sitten hän on ollut sitten muista mikä, eikö se joku tämmöinen Supermax-vankila, missä hän on jatkanut kirjoittamista ja siinä määrin, kun siellä pystyy vaikka lukemaan, niin lukenut sitten. Ja siis kuoli kesäkuussa 2023, eli reilu vuosi sitten. Ja sitten Linkolasta taas, no Linkola nyt varmaankin, siinäkin varmaan tuotannossa on vähän eroja, että minkä aikakauden Linkolasta puhutaan, että ehkä hänenkin ihmiskuvansa hieman sitten synkkeni siinä vuosien edetessä, että ehkä se aivan se nuori Linkola olisi vielä saattanut olla vähän tällainen rajatapaus sen suhteen, että mikä se hänen ihmiskuvansa oli, ja se sitten ehkä siinä synkistyi hänen vanhetessaan. Ja tämä kai on nyt vähän se rajanveto sitten myös tässä, paitsi tämä ihmiskuvan rajanveto, niin sitten toki myös tämä metodikeskustelu näyttäisi olevan nyt toki myös tämä elokapinan suhteen. Tuossa on juuri yksi elokapinan perustajista, Roger Hallam. Hänethän juuri tuomittiin 5 vuoden vankeuteen Iso-Britanniassa muun muassa tämän M25-moottoritien sulkemiseen liittyen, ja tässä siis syytteenä ja tuomiona oli siis tällainen rikosnimike kuin conspiring to cause a public nuisance. Eli hän siis sai ihan salaliittoilusta vankilatuomion. Eli siellä on sitten jo vähän kovemmat lait olleet nyt sitten käytössä, että tällaistahan nyt ei ole ainakaan toistaiseksi ole Suomessa nähty, että siellä on taidettu, mä en tiedä mitä, onko siellä vielä tuomioita tullut mistään, mutta että... Niin, ainakin, oliko se näin, että ainakin poliisille nyt ainakin oli tullut jotain niin kuin torumista siitä, että he olivat käyttäneet sitten tämmöistä, oliko se nyt sitten niin kuin
liian suuri tai niin kuin liian voimakkaita voimakeinoja hajoittaessaan elokapinan mielenosoitusta. Sen voi ehkä katsoa jostain, en tiedä löytyyköhän se tästä nopeasti googlaamalla. Minä taas toisaalta tiedän, että miten hyvä esimerkki tämä Britit nyt on, että sieltähän nyt voi useammaksi vuodeksi joutua vankilaan vaan vaikka kirjoittamalla jonkun aseman twiitin väärästä aiheesta. Että se ei välttämättä kerro sinänsä niin kuin tästä suhteesta elokapinaan, vaan ehkä ylipäätään sellaiseen. Vähän että, erilainen. Niin, että miten tavallaan regiimille hankalia ihmisiä voidaan tuomita. Kyllä vain, mutta joo, siis tällä Halamilla hänellähän nyt on sitten ollut jo vähän tällaisia radikaalimpiakin näkemyksiä demokratian kumoamisesta ja muusta sen sorttisesta. Ja se on ollut sitten ilmeisesti vähän hankala noin myös tästä elokapinan PR-näkökulmasta nämä hänen positionsa. Mutta tosiaan niin Suomessahan tuollaista ei välttämättä edes huomaisi tuollaista salaliittoa jostain tien sulkemisesta, kun Suomessahan sitä kutsutaan vain tietyömaaksi. Meillä saattaa olla joku kriittinen valtaväylä, se saattaa olla vain vuosikausia, kun Mannerheimin tie auki tuossa ja siellä välillä joku käy vähän lapion nojaamassa. Että täällä ei edes huomaisi, että jos olisi joku salaliitto käynnissä, että se on varmaan vain joku asfalttikartelli tai joku julkinen tiehanke, että sitä ei autoilija kyllä erota, että kummasta on kyse. Minä muistan, kun Pekka Sauri päivitteli juuri, että pitkään käynnissä ollut tietyömaa, olikohan se nyt ollut sitten Töölössä, niin on viimein valmistunut ja sitten hän laittoi kuvan, kuinka siinä nyt oli jotain tämmöistä kasvustoa tullut. Ja sitten itse lähdin kyselemään, että onko tämä nyt ihan varma juttu, että sehän voi olla, että se on vaan kasvanut umpeen, että niihin voi helposti käydä vaikka Helsingissä, että aloitetaan joku monttu jossain ja sitten jos siinä ei nyt vaikka tehdä mitään vaikka muutamaan vuoteen, niin siihenhän kerääntyy sitten kaikenlaista maa-ainesta ja lehtiä ja roskaa ja muuta. Ja pikkuhiljaa se luonto ikään kuin toipuu ja täyttää sen missä kaupunki jossain niin, vaiheessa oli. Gründerin tekevän montun. Että tämä nyt ei kuitenkaan ole mikään Hollanti tai ainakaan Aasia. Että siinä me ollaan kyllä tehokkaita. Täällä saadaan niin kuin, nopeasti aloitettua asiat niin, että ne estävät sellaisen normaalin arjen. Mutta se on yleensä se tehokkain osa sitä prosessia. Sitten kaikki tämmöinen niin kuin, tavallaan se, niin kuin, seuraavat askeleet, ne on pirun hankalia ottaa. Että tuossa voi tämä Mannerheiminkin tie, niin mä en tiedä, että monta vuotta se nyt sitten on tuossa niin kuin sykkyrällä. Mutta siitä lähdetään, että se nyt ei ehkä ole käytössä varmaan vaikka minun lapseeni niin kuin lapsuuden aikana. Ja sitten aina kun yksi remontti valmistuu, niin siinä on kulunut jo sen verran aikaa, että itse asiassa pitää aloittaa jo seuraava. Joo, siellä varmaan sitten aloitellaan jo toisesta päästä, kun siellä vielä lyödään niin kuin viimeistä bitumia siihen toiseen päähän. Kyllä, eli tässä voivat Elokapinan väki voi olla vain kateellinen siis UK:ssa tälle Suomen meiningille, että niin ehkä meillä me teemme sen itse. Niin, oliko se nyt monopolisen tai eikö siinä ollut ihan tämmöinen joku duopoli, joka nyt sitten käytännössä saa kaikki tarjoukset ja sitten sopii hinnat, ettei nyt mene liian halvalla. Saadaan pidettyä vähän sitä asfalttimiestäkin leiväreunassa kiinni. Kyllä vain, mutta hei, mä aloitin ton lähetyksen tuossa sitaatilla henkilöltä, joka kenties on olennainen päivän aiheen kannalta, eli Henry David Thoreau, joka on yllättävän huonosti Suomessa tunnettu, mutta häntä voimme nyt varmaan osittain syyttää näistäkin tapahtumista, eli hän on siis kansalaistottelemattomuuden käsitteen kehittäjä ja ympäristö
ajattelija, yhdysvaltalainen. Ja tosiaan valitsin tuon sitaatin. Hänellähän on siis tämä kuuluisa kirja kansalaistottelemattomuudesta, mutta valitsin ehkä ihan tarkoituksella tuossa sitaatin toisesta kirjasta, eli Waldenista, joka on hänen toinen pääteoksensa. Ehkä tästä pääsemme tähän vertailuun sitten tämän elokapinan suhteen. Eli se, että mikä oikeastaan ajaa tällaista ympäristöliikettä. Onko se rakkaus luontoon tai niin kuin elokapinan tapauksessa jonkinlainen väitetty rakkaus elämään? Niin. Vai jokin muu? Ja jos on jokin muu, niin mikä muu se on? No jos ajattelee sitä niin kuin Thoreaun niin kuin elämää ja filosofiaa, niin hän siis nimenomaan kapinoi valtiota vastaan. Ja hän halusi esimerkiksi olla vaikka maksamatta veroja tai pienemmän valtion. Oliko se niin, että nimenomaan tämä Walden, tätä olla suomeksi käännetty, onko se elämää metsässä, niin alkaa tämmöisillä sanoilla kuin, että most men live their lives in quiet desperation. Eli suurin osa ihmisistä elää tällaisessa hiljaisessa epätoivossa. Se on heidän niin kuin, tämä arkensa kokemus. Ja Thoreauhan tästä niin kuin, osittain ainakin syyttää nimenomaan valtiota, ehkä sitä niin kuin modernia elämäntapaa. Ja Walden on se paikka, mihin hän vetäytyy ja rakensi tällaisen oman erämaan majan, missä hän pyrki tällaiseen luonnon yhteyteen. Ja itse asiassa ilman Thoreauhan meillä ei olisi ainakaan Theodore Kaczynskiä samassa mielessä. Hänhän itse asiassa niin kuin, ennen kuin löysi, oliko se Michiganissa vai missä hänellä oli se mökkinsä, niin hän muistaakseni etsi täältä nimenomaan samalta seudulta mahdollista tonttimaata, että hän on saanut tehdä ikään kuin tämän saman muuvin kuin Thoreau teki aikanaan, mutta sieltä ei löytynyt semmoista sopivaa paikkaa. Joo, eikä meillä myöskään olisi Mahatma Gandhia. Varmaan tuo Intian historia olisi mennyt aika eri tavalla, eikä myöskään Martin Luther Kingia ainakaan ihan samalla tavalla, että molemmathan ottivat hyvin, hyvin eksplisiittisesti vaikutteita. Joo, mutta sitten jos puhutaan siitä, niin tavallaan sitten jos verrataan vaikka elokapinaan niin kuin Thoreaun ajattelutapaan, niin hehän eivät siis ole mitenkään valtion vastaisia. Että kyse on tässä mielessä tämmöisestä aika perinteisestä marksilaisesta ja subversiivisesta liikkeestä, joka pyrkii ikään kuin haltuun ottamaan sen valtiokoneiston omiin päämäärinsä. Että he eivät niinkään sano siihen vaikka niin, että joku turpeen polttaminen ei kuulu valtiolle. Valtion ei pitäisi siihen sotkeentua, tukea tai niin kuin verottaa sitä. Vaan itse asiassa se, mitä he haluavat tehdä, on ikään kuin ohittaa se demokraattinen prosessi, mikä vielä vähän niin kuin hankaloittaa näitä isoja päätöksiä heidän näkemyksensä mukaan. Eli he pyrkivät ohi parlamentaarisesti ja nimenomaan ohi demokratian painostamaan eduskuntaa tekemään sellaisia päätöksiä, mitä he itse haluaisivat, että tämä valtio tekee. Ja tämä on tietysti ihan järkevää, koska elokapina tarvitsee sitä väkivaltakoneistoa. Koska jos ihmiset esimerkiksi haluaisivat tällaisia toimenpiteitä, mitä elokapina ajaa, niin silloinhan he olisivat esimerkiksi äänestäneet sellaisten toimenpiteiden puolesta. Kyllä, jos mietitään esimerkiksi tällaisia hiilineutraaliuden tavoitteita ja niitä niin käsittämättömiä aikamääreitä, joita siihen on asetettu elokapinan puolesta ja joihin he haluavat, että nimenomaan hallitukset sitoutuvat. Niin jos sitten ajatellaan sitä, että millainen voimakoneisto tai väkivaltamonopoli tarvitaan tällaisen tavoitteen toteuttamiseen tällaisella aikajänteellä, niin ei se nyt jää kovin epäselväksi. Joo, ja sitten myös se,
Eli kuten sanoin jo aikaisemmin, niin tosiaan se Kiinan kommunistisen puolueen mahtava kansansali siellä Tiananmenin aukion laidalla, niin se saattaa olla lähempänä sitä kyllä, paatosta ja eetosta. Joo, ja siis se, että ja sitten tässä on kyllä myös ero sellaiseen klassiseen niin kuin marxismiin tai vasemmistolaisuuteen. Ja se niin kuin merkittävä ero on se, että tässä ei haeta, niin kuin, tässä ei ajeta vaikka uhrauksia ja kamppailuita ja taistelua vaikka sen eteen, että ihmisillä olisi vaikka parempi elämä, että he olisivat vaikka vauraampia, heillä olisi paremmat edellytykset vaikka ruokkia ja kouluttaa lapsensa tai elää niin kuin sellaista hyvää elämää, mistä ehkä moni varmaan haaveilee, että voisi vaikka ostaa vähän kivemmän asunnon tai viedä lapset vaikka Linnanmäelle, vaan sen uhrauksen pointti on nimenomaan asketismi. Ja siinä asketismissa on logiikka ja se on nimenomaan se, että meidän pitää ikään kuin astua syrjään. Meidän pitää ymmärtää se ikään kuin oma patologinen ja niin kuin saastainen luonteemme ja antaa ikään kuin tilaa sille luonnolle. Mutta okei, tässä on se aina, että asketismi kenelle? Että sehän voi olla, että esimerkiksi siellä, että jos se hissifirma nyt vaikka takoo sitä massia niin, että ei paskalle taivu siellä Kiinassa, joo, niin se on sitten vähän eri juttu. Se on eri juttu, mutta siis se, että tämä tietysti riippuu vähän niin kuin, että kenen näkökulmasta kysyy, mutta sehän voi ihan hyvin olla, että ilmastonmuutoksellahan esimerkiksi ei ole mitään tekemistä tämän ikään kuin perusdriven kanssa. Että jos ei olisi se, niin se olisi joku muu. Että se, mikä on oleellista, on nimenomaan se ihmisen vastaisuus. Se niin kuin syvä inho sitä ihmisen olemassaoloa kohtaan. Se, että miten se tavallaan tahraa ja tuhoaa ja kahlitsee. Että se ei ole... Kyse ei ole mistään niin kuin Edenistä tai harmoniasta, vaan kyse on nimenomaan siitä, että meidän pitäisi antaa sille korkeammalle tila kukoistaa. Se luonnon jonkinlainen ideaali, koska tietysti se oikea luontohan ei ole oikea ollenkaan se, miten se kuvataan siinä elokapinan ideologiassa tai ajattelussa. Että se on joku tämmöinen matriarkaattinen Gaia tai tämmöinen jollain tavalla mystinen hyvä, joka voi olla mahdollinen vaan kun ihminen väistyy sinne historian unholaan, minne hän heidän mielestä kuuluukin. Mm. Niin, että on sen enää se tyhjä turvesuo sitten jäljellä. Niin, siellä kuulee sitten kuikan laulun, tai siis me emme kuule, mutta joku, ehkä sitten vaikka toinen kuikka tai jonkinlainen pörjäinen. Ehkä käärme, rantakäärme. Mutta joo, toi fysiognomia on mielenkiintoista, siis se, että nimenomaan niin kuin tällaiseksi luonnonsuojeluliikkeeksi se on hämmentävää, että miten usein nämä aktivistit, ikään kuin sä sanot, että kirjaa ei saisi silleen niin kuin tuomita kansien perusteella, mutta totta kai se pitää tuomita kansien perusteella. Niin tässä on vähän sama juttu, että jotenkin huomaa sellaisen, että usein nämä aktivistit on tällaisia niin kuin esimerkiksi hyvin kalpeita, sen huomaa, että siinä on se selkeä D-vitamiinipuutos näkyy. Matala ferritiini. Ja tosiaan, niin kuin, ja tästähän me ollaan aikaisemminkin puhuttu, että penkkitulos on matala. Joo. Ja siellä eli että mitään juuri sitä vahtosammutinta painavampaa ei ole koskaan nostettu. Joo, ja siis siellä varmaan ollaan liikuttavankin yksimielisiä näistä niin kuin klassisten kauneusihanteiden niin kuin haitallisuudesta, mutta siellä voi olla vaikea löytää sellaista ihmistä, joka sattuisi nyt jotenkin vaikka sattumalta edes omaamaan tällaisia klassisen kauneusihanteen piirteitä. Että jotenkin semmoinen niin kuin ruskettunut ja lihaksikas keho, sitä ei jotenkin löydy sieltä protestista, vaikka sitä miten sieltä yrittäisi kammata.
Ja tämän tarkoitushan ei ole siis olla puhdasta ad hominemia, vaan nimenomaan tämä on enemmänkin havainto, joka vaatii jonkinlaisen selityksen. Niin, tai siis se, että olisihan se toisaalta outoa, että jos tavallaan niiden ihmisten itsensä olemassaolo ei vaikuttaisi millään tavalla siihen ihmiskuvaan, että minkälainen heillä tai minkälainen se vaikka on. Tässä on ehkä vähän samaa kuin, että jos meillä on jotain tämmöisiä miehet ry-aktivisteja, niin jos he kovasti puhuvat siitä, kuinka kaikki miehet ovat lähtökohtaisesti uhka ja ne ahdistelee ja seksuaalisesti hyväksikäyttää näitä naisia ja miten se ongelma tämä on, niin se, että näitä jatkuvasti paljastuu nimenomaan näistä ryhmistä, niin sehän on, usein on tällainen projektio, että se syytös on usein tunnustus eikä kritiikki, vaikka se siltä saattaisi kuulostaa tai se on sellaisen muotoon kirjattu. Mm. Joo, käsite miesfeministi on yleensä se punainen lippu. Niin, siinä kannattaa varmaan komentaa tyttäriä sitten vähän sinne huoneen perälle ja katsoa, että siellä on ovet kunnolla kiinni. Että tällaista porukkaa nyt liikkuu tuolla lähiseuduilla. Mutta niin, mennäänkö vielä tähän koneen säätiöön ja hissiparoneihin? Eli siis mikä tämä on nyt tämä kuvio tässä? Että miksi tätä tällaista järjestelyä pitäisi kutsua, jossa tosiaan vaikka sitten taotaan sitä massia siellä CCP:n kanssa ja sitten iskuja ei toteuteta siellä Kiinan kommunistisen puolueen mahtavan kansansalin pylväiköissä, vaan ne nimenomaan sitten toteutetaan vaikka siellä Suomen eduskunnan pylväköissä. Niin, mä luulen, että tätä ei ole koskaan oikein kunnolla tyhjentävästi määritelty, koska tätä ei ehkä ole täysin kunnolla tyhjentävästi havainnoitu. Mä luulen, että me olemme tekemisissä tämmöisen uudenlaisen strategian kanssa, jossa on toki niin kuin tarttumapintaa, piirteitä ja tämmöistä overlappia niin kuin aikaisempien kanssa. Tässä mun mielestä ihan selkeästi yksi tämmöinen tarkastelutapa on tämmöinen niin kuin kontrolloitu oppositio, mikä on perinteisesti ollut semmoinen strategia, mitä erilaiset vaikka totalitaariset hallinnot ovat tehneet. Eli otetaan hallintaan tai suorastaan luodaan se oma oppositio, mikä nyt vaikka olisi esimerkiksi Venäjällä varmaan tämmöinen aika hyvin tunnettu ja käytetty ja ymmärretty strategia. Eli valtaapitävät tietävät sen, että se on monessakin suhteessa niin kuin taloudellisempaa ja helpompaa antaa sellainen vähän niin kuin paineen tasausventtiili yhteiskuntaan. Että siellä on vaikka näennäisesti tällaisia vaikka tosi kansallismielisiä puolueita tai vaikka kommunistipuolueita, mutta se, että niin kuin tosiasiallisesti he ovat sen saman valtarakenteen osia, että se on enemmän tämmöinen performanssi kuin joku sellainen poliittinen liike, joka nyt vaikka aidosti uhkaisi niitä aitoja valtaintressejä, mitä siinä yhteiskuntajärjestyksessä on. Eli se, että jos me katsomme vaikka koneensäätiötä ja sitten vaikka Elokapinaa, niin jossain määrin kyse on varmaan siitä, että tämmöinen strategia on siirretty siitä valtiollisesta toiminnasta tämmöiseen korporatiiviseen toimintaan. Eli silloin koneen säätiö ikään kuin kaappaa ja luo sen opposition, joka normaalisti arvostelisi sen omaa toimintaa. Kyseenalaistaisi vaikka sitä, että onko se nyt vaikka oikein, että te teette bisnestä tällaisessa keskitysleirien maassa, missä ihmisiä silvotaan kappaleiksi, jotta heidän sisäelimensä voidaan myydä. Tai että heitä vainotaan niin kuin uskonnollisista ja etnisistä motiiveista käsin. Että
Eikö tämä nyt ole ihan sama asia kuin se, että olisi tehnyt vaikka bisnestä jonkun Natsi-Saksan kanssa toisen maailmansodan aikana? Mm. Onko tässä mitään niin kuin tämmöistä laadullista eroa? Mm. Niin, että ajetaan vaikka se tiukempi ympäristöregulaatio sinne, vaikka sanotaan vaikka Suomeen, jotta sitten ne tehtaat siirretään sinne Kiinaan, missä itse asiassa myös työvoima on halvempaa ja on vähemmän ympäristöregulaatioita. Ja sitten taotaan lisää sitä massia, jolla sitten taas voidaan rahoittaa se propaganda. Niin, tämä on musta hyvä kysymys se, että kylläpä sattuikin sopivasti. Niin kuin, että kone on vaikka Suomelle niin kuin erittäin merkittävä tämmöinen suuri yhtiö. Se on meille arvokas yhtiö. Mutta sehän ei tarkoita välttämättä sitä, että koneen mielestä on tärkeää olla juuri suomalainen yhtiö. Tai että koneen omistuspohja olisi vaikka juuri tätä mieltä. Että hehän saattavat olla kiinnostuneita nyt vaikka siitä, että he saa paljon fyffeä. Fykyä. Ja sitten tällaiset niin kuin kansallinen tämmöinen national champion -yritysajattelu, niin ehkä se ei ole niin suosittua siellä vaikka sitten johtoryhmissä ja hallituksissa tai osakkeenomistajien kokouksissa. Et näyttäisikö tämä mitenkään erilaiselta, että jos kyse olisikin vain siitä, että tehdään vaikka sellaista politiikkaa, mikä mahdollistaa sen yritystoiminnan ulosliputtamisen pikkuhiljaa Kiinaan. Tehdään vaikka juuri vaikka ympäristölupaprosesseista sellaisia, että yksinkertaisesti monet liiketoimintamallit muuttuvat mahdottomiksi ja sitten joudutaan tekemään tällainen järjestely. Se olisi varmaan ehkä yksi. Ja sitten lopuksi se työttömäksi jäänyt suomalainen tehdastyöntekijä, niin sitten kun hän purkaa sitä tyytymättömyyttään, niin sitten me kerromme, että hän on kolonialisti ja rasisti ja imperialisti ja luonnontuhoja. Niin, ja juuri se, että hän nyt jotenkin tässä kamppailee historiallista vääjäämättömyyttä vastaan. Eikö hän tavallaan tiedä, että tuulet puhaltavat nyt ihan toiseen suuntaan, idän suuntaan. Ja sieltähän se aurinkokin nousee, niin ehkä se sitten vähän lämmittää tännekin. Ei oikein vielä tiedetä, että miten, mutta ehkä jotenkin. Mutta tämä voisi olla yksi, eli se, että onko kyse tällaista niin kuin kontrolloidun opposition strategiasta. Missä määrin se on sitten tällaista ikään kuin julkisuuden hallintaa? Osittain niin kuin samoista motiveista ja päämääristä. Eli jos esimerkiksi vaan niin kuin saturoidaan mediatila tällaisella niin kuin keskustelulla siitä, että oliko se nyt oikein vai vähän väärin nyt vaikka Turmelassa eduskuntatalo, niin sitten me ehkä keskustelemme vähän vähemmän niistä uiguurikysymyksistä. Se ei ole niin sille relevanttia kamaa, varsinkin kun vaikka Sanoman suurin omistaja on Herlin ja Uuden Suomen omistaa Herlin. Sitten voi olla jotain muitakin järjestelyitä. Ja esimerkiksi voi olla kaikkia kivoja toimittaja-apurahoja, jota voi hakea erilaisia tällaisia, että voi mennä vaikka vähän Italiaan kirjoittelemaan vaikka siitä ilmastonmuutoksesta ihan pikkusen. Niin sitä ehkä sitten vähemmän omilla rahalla kirjoittelee nyt vaikka näistä Kiinan ihmisoikeusjutuista. Tämä on aika liikuttavaa tämä esimerkiksi Sanoman uutisointi tästä ilmastonmuutoksen vastaisesta teosta, eli tästä eduskuntatalon töhrimisestä. Siinähän jotenkin jännällä tavalla jäi puuttumaan kokonaan sellainen tietyllä tavalla keskeisin uutinen. Eli siinä vähän niin kuin hypättiin suoraan uutisoimaan siitä, että mitä koneen säätiö tästä ajattelee. Joo, siis tämä on jännä tämä tällainen, siihen alkaa olla niin tottunut, että sitä välillä ei enää itsekään huomaa, että mitä tapahtuu. Eli tavallaan se, että välillä me nähdään tällaisia median laumareaktioita, joissa media juoksee nopeasti kertomaan, että joku asia ei ole uutinen, tai millä tavalla se ei ole uutinen, tai millä tavalla se ei ole tapahtunut. Tai millä tavalla joku asia, joka ihmiset tuolla
X luulee, että se ei ole yhtään ok, että se tavallaan onkin ok. Ja tässä nuo otsikot eiliseltä, niin se aika nopeasti meni siihen, että sehän tuolta niin kuin sosiaalista mediasta se lähti nousemaan se havainto siitä, että Koneensäätiö rahoittaa Elokapina ja itse rahoittaa hyvin samansuuntaisia hankkeita niin, että tuskin sitä nyt mitenkään järkevästi kirjanpidollisesti pystyy edes erottamaan siitä, mitä tuossa eilen eduskuntatalolla tapahtui. Ja tämähän olisi ollut se uutinen, totta kai. Eli nyt alkaa se tutkiva journalismi siitä, että miten ne rahavirrat on sieltä Koneensäätiöstä menneet sinne Elokapinaan, minkä takia Koneensäätiö päätti alkaa rahoittamaan järjestöä, jonka se jo rahoitushetkellä tiesi harjoittavan laitonta toimintaa. Joo, ja sitten tämä on tärkeä. Eli toisin sanoen tämä on tällaista niin kuin 101 journalismia, vallanpitäjien kritiikkiä ynnä muuta, tai että mikä sitten on vaikka se koneen rooli tai koneen omistajien rooli vaikkapa suomalaisen median omistusrakenteessa tai vaikutusvalta suomalaisessa politiikassa. Sillähän on varmaan annettu tämmöinen virallinen selitys, että he ovat jotenkin, heille on tärkeää tämmöinen suomalainen laatujournalismi, tai he haluavat jotenkin varmistua, että se on myös suomalaisissa käsissä. Ja varmasti voidaan keksiä vieläkin jalompia tällaisia suuria tarinoita siitä, että miten hyvistä ja jaloista vaikuttimista käsin he ovatkaan hallinneet, vaikka näitä mediaomistuksia. Toinen tapa olisi katsoa tätä ihan niin kuin intresseistä käsin. Ja se, että näyttäisikö tämä yhtään erilaiselta, jos heille antaisikin vaikka vähän ikävämmät motivaattorit tällaiseen toimintaan. Mutta se on tietysti, se voisi ajatella, että se olisi jollain tavalla tämmöinen toimittajan tehtävä sitten kysyä tämmöisiä kysymyksiä. Ja mä ymmärrän, että se koneen säätiöhän nyt ei ole mikään niin kuin nepalilainen ravintola. Että siellä ei ole mikään semmoinen samanlainen valtakeskittymä. Että se tutkivan journalismin metodi, niin se on ehkä sitten jotenkin tuntuu luonnottomalta suunnata tämmöiseen näinkin hyvään jaloon ja ylevään toimintaan. Mutta ehkä se voisi olla tässä jollain tavalla paikallaan. Niin, eli että se terävin keihään kärki journalismissa pidetään kuitenkin siellä sitten esimerkiksi nyt sitten vaikka siellä nepallaissa ravintolassa. Joo, ja sitten tässä myös niin kuin, tässä on myös tämmöinen turvallisuuspoliittinen ulottuvuus mahdollisesti. Että jos muistelemme vaikka vähän sitä, että miten nyt esimerkiksi vihreä liike syntyi Saksassa, niin sehän oli tämmöinen projekti, mihin vaikutti KGB ja Stasi melko voimakkaastikin. Toki se niin kuin KGB nyt varmaan ei ole ainoa tällainen tiedustelupalvelu, joka on niin kuin pyrkinyt vaikuttamaan eri valtioihin erilaisten tämmöisten kansalaisaktivismijärjestöjen mukaan tai kautta. Ja yleensähän se, kun rupeaa katsomaan niitä rahoituskuvioita, niin nehän yleensä tapahtuvat erilaisten bulvaanijärjestelyiden kautta. Eli olisiko se vaikka mahdoton ajatus, että joku käyttäisi jotain vipuvartta, esimerkiksi jotain, en nyt sano mitään tiettyä säätiötä, mutta jotain säätiötä kohtaan, niin että se saisi sen ohjaamaan esimerkiksi osan sen resursseista jonkun tällaisen vaikka liikerinnän rahoittamiseen, joka sitten palvelisi vaikka tällaisen yhteiskunnan epävakauttamista tai polarisoitumista. Jos tärvelet vaikka eduskuntatalon, niin uskotko, että se on enemmän semmoinen kansaa yhdistävä vai jakava teko, jos katsoisit sitä tällaisesta niin kuin näkökulmasta, missä pyrkisit vaikka heikentämään suomalaista yhteiskuntaa tällaisessa ehkä jollain tavalla kiristyneessä turvallisuustilanteessa? Joo, se on jännittävää, että jos tällainen isku olisi tapahtunut minkä tahansa muun ideologian tai aatteen tai syyn nimissä, niin miettiä, että mitä siitä tällä hetkellä kirjoitettaisiin. Niin, tai siis se, että me tiedämme, että se sateenkaaripenkki oli tosi, tosi vakava paikka, ja siitä on vaikea niin kuin ääni värisemättä oikeastaan sanoa yhtään mitään. Se oli niin kauhea tapaus. Siellä se piknik oli myös tulossa sinne, ja Pride-viikolla, joka oli vielä Pride-kuukautena,
ja just se, että se on nuorille tärkeä asia. Mm. Et se oli niin kuin, jos puhutaan niin kuin symbolista väkivallasta, niin se oli sitä. Mutta tässä eduskuntatalon tapauksessa niin me yhtäkkiä nyt sitten siirrymmekin keskustelemaan tästä, että joo, tässä voi olla vähän tämmöistä niin kuin ikävääkin klangia, mutta sitten toisaalta ilmastonmuutos. Sehän se vasta ikävää onkin. Mä luulen, että tässä voisi myös auttaa tämä niin kuin Una Bomberin niin kuin selitys tai teoria osittain siitä, että minkä takia tällaiset vaikka luonnonsuojeluliikkeet niin kuin väistävättä jollain tavalla niin kuin subvertoituvat. Niistä tulee tällaisia kaikkien asioiden liikkeitä ja ne niin kuin otetaan haltuun jotain muita päämääriä varten. Jos miettii vaikka Greenpeacea, niin varmaan heidän mielestään pahin ihminen on jollain tavalla se Greenpeacein edustaja tai perustaja, joka nyt vaikka kannattaa ydinvoimaa. Eli jotenkin näistä niin kuin liikkeen aloittajista tulee jotenkin jännittävällä tavalla usein niin kuin näiden liikkeiden vihollisia. Tässä jotenkin tämä... Tässähän ei ole sinänsä historiallisesti mitään uutta, että ne, jotka vievät vallankumouksen loppuun, niin ovat ihan eri ihmiset kuin ne, jotka se aloittaa. Ja yleensä siinä sitten giljotiini heilahtaa siinä välissä muutamaa kertaan. Että tämä on ihan sinänsä perinteinen kuvio. Mutta niin, jatka vaan Kaczynskistä olit sanomassa. Joo, ja, mutta jos otetaan semmoinen järjestelmätason analyysi, ja tämä löytyy tämmöisestä Kaczynskin Technological Slavery opuksesta, tämmöinen Volume 1, Revised and Expanded Edition. Tässä on ollut itse mielenkiintoisella tavalla tämmöinen David Scribina, joka on sekä tätä että tällaista toista opusta, jonka nimi on Anti-Tech Revolution, niin ollut toimittamassa Kaczynskin kanssa, ja hän on itse asiassa ollut myös virallinen tutkijana Helsingin yliopistossa. Et todistettavasti sieltäkin on tullut joskus jotain niin kuin kovaa shittiä, että siellä tutkitaan jotain muutakin kuin omaa sukupuolta. En tiedä, hän ei toki taida enää siellä olla. Ja tämäkin oli varmaan joku tämmöinen kansainvälisyysvahinko, että siellä oli ikään kuin oltu vain innoissaan sitä, että saadaan tämmöinen niin kuin jollain tavalla muuta kieltä puhuva ja tässä mielessä kiinnostava heppu, mutta tämä sisältö nyt varmaan on tullut sitten järkytyksenä monille. Mutta Kaczynski puhuu siis, tai kirjoittaa paljon siitä, että miten tämmöisessä teknologisessa järjestelmässä, missä me elämme, niin että on ikään kuin välttämätöntä, että se järjestelmä mukauttaa tällaiset kapinalliset impulssit ja uudelleen ohjaa ne tällaisiin päämääriin, mitkä hyödyttävät sitä järjestelmää itseään. Ja tässä on muutama kohta, voin sen lukea ne vapaasti käännettynä. Niin Kaczynski kirjoittaa seuraavasti. Eli oma tehokkuutensa ja turvallisuutensa vuoksi järjestelmä tarvitsee syviä ja radikaaleja yhteiskunnallisia muutoksia vastaamaan teknologisen kehityksen aiheuttamiin muuttuneisiin olosuhteisiin. Tämä on se lähtötila. Turhautuminen järjestelmän määrittelemiin olosuhteisiin ja niissä elämiseen johtaa kapinallisiin impulseihin. Nuoriso on aina kapinoinut. Ja se, mitä järjestelmä vastaa tähän, on se, että se valjastaa kapinalliset impulssit palvelemaan tarvitsemiaan yhteiskunnallisia muutoksia. Aktivistit heittomerkeissä kapinoivat vanhoja ja vanhentuneita arvoja vastaan, jotka eivät enää ole hyödyllisiä järjestelmälle, ja puolustavat uusia arvoja, jotka järjestelmä haluaa meidät hyväksyvän. Tällä tavoin kapinalliset impulssit, jotka muutoin olisivat voineet olla vaarallisia järjestelmälle, saavat purkautumistien, joka ei ainoastaan ole vaaraton järjestelmälle itselleen, vaan myös hyödyllinen sille. Suuri osa yhteiskunnallisten muutosten aiheuttamasta julkisesta tyytymättömyydestä ohjataan pois järjestelmästä ja sen instituutioista ja suunnitaan sen radikaaleihin ja suunnitaan sen sijaan radikaaleihin, jotka johtavat yhteiskunnallisia muutoksia. Ja sitten jos me korvaamme tai jos me mietimme sitä, että no mitäs tämä järjestelmä nyt itse asiassa tässä yhteydessä voisi tarkoittaa?
mistä me puhumme, kun me puhumme järjestelmästä. Niin kysehän ei itse asiassa juurikaan ole siitä, että me puhuisimme tästä jotenkin, niin kuin, että meillä on tällainen erityinen niin kuin demokraattinen järjestelmä, jossa poliitikot päättävät vaikka asioista erityisen paljon, vaan se, missä me nykyisin elämme, niin on varmaan se maailma, jonka Burnham esimerkiksi 60-luvulla varsin tarkkaan kuvasi tässä Managerial Revolution teoksessaan. Eli valta on valunut sieltä poliitikkoluokalta ja toisaalta myös osittain tällaiselta kapitalistiluokalta tällaisille erilaisille managereille, joilla on tämä todellinen yhteiskunnallinen valta. Ja itse asiassa niin kuin mä luulen, että tämmöinen konesäätiö hyvin pitkälti niin kuin edustaa nimenomaan tällaista managerivaltaa. Ja tämä on siinä mielessä kiinnostava ajatus, että itse asiassa mä just en lähtisi syyttämään mitään niin kuin, elokapina aktiiveja sinänsä, tai niin kuin, että heillä olisi tässä jotain tällaista niin kuin suurta niin kuin agencyä tai toiminnallisuutta, tai että he jotenkin niin kuin sisäsyntyisesti edustaisivat jotain omaa intressiään, vaan nimenomaan kysehän on enemmän tällaisista ikään kuin ressukoista, jotka kaapataan tällaiseen päämäärään. Että he eivät ole sillä tavalla niin kuin syntakeisia. Että he olisivat valmiita ottamaan minkä tahansa hyväksi määritellyn asian, jos he voisivat toteuttaa sitä vallan tarvettaan ja viettiään ja saada jonkun korviketoiminnan, joka sitten jossain määrin ehkä lievittää sitä ahdistuksen tunnetta, jonka lähde kuitenkin on sitten ihan muissa asioissa. Miltäs tämmöinen kuulostaa? Kuulostaa ihan järkeenkäypältä. Joo, eli tosiaan se, että se hiilivoimala tupruttaa siellä Kiinassa ja sitten hyökkäämme Suomen eduskuntataloa vastaan, niin sieltä Kiinassa saaduilla rahoilla muutama, mutta kuitenkin. Mutta joo, se on jännää, että miten nämä intressit sattuukin menemään, jos ajatellaan näitä, eli siis tavallaan meidän kritiikki on vähän se, että, niinku, että elokapinalliset, että he ei ole selvästikään niinku riittävän kapinallisia, tai että se niinku suurempi kapinallinen akti olisi ajatella, mutta kun se on kovin vaikeaa. Niin, juuri se, että miksi he ovat valinneet juuri nämä samat arvot ja teemat ja kysymykset kuin esimerkiksi suuret pörssiyhtiöt ovat valinneet. Eikö tämä vaikuttaisi olevan jotenkin aika epätodennäköinen lopputulema? Ja miten se usein onkin sitten, että myös nämä tavoitteet ovat jonkinlaisia rationalisointeja sellaisille järjestelmän patologioille, niin kuin ajatellaan vaikka tätä degrowth-ideologiaa, eli tällaista talouskasvun vastustamista ideologisista syistä, että kuinka paljon se nyt sitten sattuikaan menemään mukavasti yksin sen kanssa, että esimerkiksi Suomessa, niin eihän me nähtävästi saada talouskasvua aikaiseksi, vaikka me yritetään. Meillä on nyt ollut 17 vuotta ilman talouskasvua, ja se ei ole perustunut degrowth-ideologiaan, vaan ihan vaan niin kuin silkkaa sössimiseen. Niin se on jotenkin jännää, että se tavallaan sattuukin rationalisoimaan juuri sitä, mitä se järjestelmä muutenkin tuottaisi. Että se niin kuin todellinen degrowth saattaa johtua just jostain niin kuin epäonnistuneesta rahapolitiikasta tai mistä ikinä, mutta tavallaan sitten se niin kuin rationalisoidaan sellaiseksi niin kuin ympäristöliikkeeksi, joka tapauksessa oltaisiin päädytty samaan lopputulokseen. Eli tavallaan niin kuin idealisoidaan sitten se niin kuin katastrofaalinen lopputulos, joka muutenkin olisi saatu. Sama juttu ehkä, niin kuin, jos ajatellaan sitä valtion roolia, vaikka just kaiken maailman hiiliveroja ja sun muita niin kuin tällaista hiilineutraalisuustavoitetta, että miten se aina sattuukin olemaan niin, että se sitten koko ajan johtaa valtion kasvuun, valtion
verottamisen kasvuun, manageriaaliluokan vallan kasvuun, väistämättä. Niin, tarvitaan kompostitarkastajia, koska muuten tämä hauras ekosysteemi tuhoutuu. Niin, siis se, että sehän on tämmöinen itseään ikään kuin monistava ja laajentava. Ja siis tietenkään missään tässähän ei ole minkään näiden ympäristötavoitteidenkaan kannalta mitään järkeä. Että jos joku vaikka joku laaja julkinen sektori, niin eihän siinä ole niinku ympäristön kannalta mitään järkeä. Että joku tyyliin Suomen suurin ilmastonmuutosta kiihdyttävä tekijähän saattaa olla hyvinvointivaltio. Niin, ja ehkä tässä nyt on jotenkin se unohtuu taas se sinänsä kiusallinen perustotuus, että se kapitalismin tuhlaavaisuus, niin kuitenkin sitten kun katsotaan tuloksia, niin se näyttäisi kuitenkin olevan sitten tehokkaampaa vaikka resurssien käytön näkökulmasta kuin tällainen suunnitelmatalous. Ja se on jotenkin intuitiivisesti vaikeaa jotenkin hyväksyä sitten ainakin tällaiselle vasemmistolaiselle aktivistitoimijalle. Toki siinä pohjimmiltaan ei varmaan kyse mistään tosiasioista, vaan ehkä nimenomaan tämmöisen piinatun ja sairaaloisen sielun tavallaan tavasta niin kuin yrittää olla ja elää maailmassa. Ja siis Kaczynskillä on tästä paljon aika osuvia ja hyviä huomioita. Ehkä voi tässä kohtaa mainita sen, että tämä Kaczynskin teollinen yhteiskunta ja sen tulevaisuus on käännetty myös suomeksi Timo Hännikäisen kääntämänä. Mä en tiedä, voi olla, että tämän saatavuus on vähän huono. Itselleni on tämmöinen 2005 vuoden versio. Mutta tietyllä tavalla tämä, miten Kaczynski kuvaa sitä, että tämä systeemi toimii juuri niin, että se toimii juuri nuorten kautta, joiden tämmöiset luontaiset kapinalliset impulssit se ohjaa kohti tämmöisiä standardoituja ja stereotyyppisiä kohteita. Esimerkiksi vaikka rasismiin tai kolonialismiin tai naisten oikeuksiin. Ja sitten myöhemmin heidät vielä sosiaalistetaan yliopistoissa esimerkiksi tähän niin kuin tämmöiseen social justice-ajatteluun ja ideologiaan, missä käytännössä vaikka aikaisemmin perisyntinä pidetty kateus niin uudelleen määritellään tällaiseksi sosiaaliseksi oikeudenmukaisuudeksi, että siitä tuleekin tällainen hyve eikä pahe. Ja se, mikä ehkä näissä teksteissä on myös merkittävää, on se, että milloin ne on kirjoitettu. Että nämä on itse asiassa kirjoitettu vuosikymmeniä sitten, muun muassa nämä Kaczynskin analyysit siitä, että miten tällaiset liikkeet, miten se niiden evoluutio toimii. Että nämä ei suinkaan ole mitään huomioita jostain viime vuosien voke-ilmiöistä. Joo, nämä on oikeastaan aika tarkkaan ehkä enemmänkin profetioita tai hyvin niin kuin tarkkoja sellaisia. Ja sitten myös tämä niin kuin Kaczynskin havainto siitä, että miten niin kuin nuorisokulttuuri toimii ja nimenomaan miten kapina toimii nuorisokulttuurissa, niin se leviää tämmöisellä imitoinnilla, missä vaatetus ja hiustyylit ja muut muodit niin kuin leviävät tämmöisen ehkä mitä Girard sanoisi, että tämmöinen niin kuin mimeettisen halun kautta. Eli kyse ei ole siitä, että suurin osa ihmisistä vaikka itse jotenkin tutkii maailmaa ja omia arvojaan ja reflektoi ja päätyy vaikka jonkinlaiseen käsitykseen siitä, että millainen maailma on ja mitkä vaikka olisivat maailman suuria ongelmia. Vaan itse asiassa vaikka tämä ilmastonmuutos on siitä juuri niin täydellinen tämmöinen standardimaali, koska juuri kukaan sitä vastustavaa ei ymmärrä sitä. Itse asiassa niin kuin juuri kukaan tavallaan sen niin kuin epäilijäkään ei niin kuin ymmärrä sitä. Eli silloin
aina päädytään viittaamaan tämmöisen vähän niin kuin papistoluokan konsensukseen, että tästä on tullut paavillinen bulla tai IPCC:n virallinen totuusraportti tältä vuodelta. Ja tässä on tämmöisiä mallikäppyröitä. Ja nämä ovat hyvin kompleksisia, mutta teidän pitää uskoa meitä. Eikä ainoastaan teidän pitää, vaan te tiedätte kyllä, että miten teidän tulee kohdella sellaisia ihmisiä, jotka jotenkin esittävät liikaa ikäviä kysymyksiä tai vaikuttavat sellaisilta, että he eivät ota tätä ilmastonmuutosta riittävän tosissaan, riittävän vakavasti. Denialisteja. Niin, ilmastonmuutoksen kieltäjiä. Onko suurempaa syntistä kuin ilmastonmuutoksen kieltäjä? Mikä olisi tavallaan pahempaa? Ehkä äänsanan käyttäjä. Ja siis meidän argumentti ei varmaankaan ole se, että nuorison ei pitäisi kapinoida, tai että jos heillä on vähän semmoinen tunne, että systeemi alas, niin sehän ei välttämättä ole ihan väärä tunne kaikissa konteksteissa. Mutta ehkä juuri tuo huomio tästä kapinaimpulssin ohjaamisesta on nyt olennainen. Että ei oikein auta kapinoida, jos ei tiedä, mitä vastaan kapinoi. Joo, ja se sen kapinoinnin ongelmahan on se, että se voi olla ihan kuin liian myöhäistä tavallaan pelastautua siinä kohtaa, kun tietää, että missä se raja menee. Mutta ehkä sitä voi hahmotella vaikka sitä kautta, että mitä vaikka yhteiskunta pitää erityisen jotenkin vaikka vaarallisena, tai mitä suuryhtiö pitää erityisen vaarallisena tai haitallisena. Että ehkä yksi kapinoinnin muoto olisi vaikka jollain tavalla järjestäytyä vaikka oman etnisyytensä perusteella jonkinlaiseen klubiin. Siis silloinkin, kun se ei ole mikään kannanotto ketään vastaan, vaan se, että me nyt vaan järjestimme tämmöisten, meillä on tämmöinen valkoisten vaikka seura. Ja silloinkin se on tietysti vaan ongelma silloin, jos nämä ovat valkoisia nämä järjestäjät. Silloin, kun ihmiset järjestäytyvät vaikka omaksi vaikka etniseksi tämmöiseksi etuintressiryhmäkseen, vaikka jossain ammatissa tai instituutiossa, niin sehän on semmoinen raikas ja positiivinen asia. Ja tässäkin on semmoinen poikkeus, että valkoinen ihminen voi tehdä näin silloin, kun he tavallaan tukevat intressejä, jotka ovat jonkun muun ryhmän. Eli se voisi olla niin kuin yksi tällainen. Mitäs muita tulisi mieleen? Joo, ja nämä syyllisyyskomplekset on hyvin olennaisia kaikessa tällaisessa poliittisessa manipulaatiossa tietenkin, että se niin kuin ensimmäinen steppi on tehdä henkilöstä syyllinen. Ja niin, olisiko se jotenkin se, että vaikka jotenkin huolimattomasti julistaisi, että ei vaikka suomalaisen olisi vastuussa jostain vaikkapa orjuudesta tai holokaustista tai kolonialismin historiasta, ikään kuin kehtaisi tavallaan ilmaista tällaisen näkemyksen, että tämä asia ei liity minuun tai kuulu minulle, että miksi minulle tällaisesta asiasta puhutte. Sehän voisi olla tämmöinen tietyllä tavalla uhkaava kapinan muoto, koska silloinhan siinä otetaan tämmöisiä kontrollin työkaluja aika paljon pois. Silloinhan ihminenkin tietyllä tavalla kieltäytyy häpeämästä, ja silloin häpeää ei voida käyttää hänen kontrolloimisekseen. Ja tuskin kukaan vallanpitäjä haluaa tällaista kansalaista. Nehän on hankalia tapauksia. Varmaan tämmöiset niin kuin taantumukselliset uskonnot, ei siis vaikka islam tai buddhalaisuus, nehän on tulevaisuutta, mutta vaikka tämmöinen kristin uskon muoto, missä ei ainoastaan uskota siihen opetukseen, vaan
jollain tavalla niin kuin tuodaan sitä tähän tämän maailman olemiseen ja tekemiseen. Että siellä uskonnolla on jotain niin kuin implikaatioita vaikka äänestämisessä tai siinä, että millaisia yhteiskunnallisia toimintamalleja vaikka ajaa. Ja tosiaan että se perustelu on ihan se uskonto, että se ei ole vaikka sosiaalinen oikeudenmukaisuus, vaan ollaan vaikka suorastaan valmiita olemaan eri mieltä jonkun tämmöisen vasemmistolaisen niin kuin hyveen kanssa, ei minkään niin kuin Excelin takia, vaan sen takia, että on joku arvo, joku semmoinen arvo, joka ei ole viime kädessä täysin rationalisoitavissa. Joo, ja siis me ollaan tästä aikaisemminkin puhuttu, että muun muassa nämä woke-ilmiöt ynnä muut, niin nehän ovat tietyllä tavalla uskonnollisia. Niissä on selkeä uskonnon jatke tai uskonnon kautta kultin piirteitä se aina, että missä se raja menee, niin se ei ole aina ihan selvää, mutta että esimerkiksi joku, vaikka joku Jim Jonesin People's Temple, niin sehän oli tällainen sosiaalisen oikeudenmukaisuuden liike ennen sitten kun sitä Kool-Aidia siellä viidakossa sitten juotiin. Joo, ja tämä on hankala koska keskustelu sen takia, koska tämähän on tällainen jälleen kerran vähän miinakenttä, mutta jos me lähestyisimme sitä vaikka siitä sellaisella tarinalla, että tiesitkö Jari, että Naisasialiitto Unionin on ollut todella tärkeä suomalainen yhteiskunnallinen toimija. Se on ollut hyvin vaikutusvaltainen. Se on pystynyt edistämään naisten oikeuksia niin lainsäädännön kuin kulttuurinkin saralla. Että he ovat niin kuin voittaneet isoja taisteluita ja edistäneet tällä tavalla näiden naisten asemaa yhteiskunnassa. Ja se hankala keskusteluhan Naisasialiitto Unionista on juuri se, että ei niinkään se, että pitäisikö miesten päästä sinne, vaan se, että miksi nämä transnaiset eivät pääse sinne. Sehän on se tärkeä keskustelu. Mutta se, mikä on niin kuin vuodesta toiseen jatkuva oikeusmurha, on se, että vaikka pörssihetkinen suomalaiselle klubille ei edelleenkään oteta naisjäseniä. Että voiko olla mitään sen niin kuin taantumuksellisempaa ja vaarallisempaa ja jotenkin niin kuin sydänjuurien myöten niin kuitenkin kuvottavaa, että ne miehet on siellä keskenään. Ne on perustanut semmoisen klubin toisilleen, jossa ne, en tiedä mitä kaikkea ne siellä tekee, mutta nehän saattaa ajaa vaikka itselleen tärkeitä asioita. Ja että mitä sellaista tulee, jos sellainen sallitaan? Onko se jotenkin nyt vaikka firmojen edunmukaista? Nehän saattaa vaikka pystyä saavuttamaan millaisia tavoitteita, mitkä ei vaikka mitenkään palvele meidän osakkeenomistajien etua tai jotain muita projekteja. Et siitähän saattaa helposti muodostua jonkinlainen vastavoima jollekin tai joku tämmöinen jollain tavalla kyvykäs, niin kuin ei jatkuvasti sisäisesti riitelevä ja kaikkiin muihin päämääriin kaapattava intressiryhmä. Ja jos ei vielä jotenkin häpeä sitä omaa olemassaoloa, niin kyllä se nyt täytyisi ainakin olla jotenkin laitonta. Ja tässä se pointti on siis se, että se tekniikkahan voi aika helpostikin, tai se tarina olla se, että jos nyt vaikka jos joku järjestäytyisi vaikka niin, että se perustaisi vaikka tällaisen ryhmän tai organisaation tai klubin tai minkä ikinä, jonka jäsenyyskriteerit olisivat vaikka se, että jäsenen pitää olla vaikka valkoinen suomalainen kristitty mies. Niin sitähän ei tavallaan tarvi perustaa mitään tiettyä uskontoa, etnisyyttä tai seksuaalisuutta vastaan, vaan ihan ainoastaan sen takia, että tällaisella ryhmällä saattaisi olla vaikka jotain etuja, mitkä koskevat vain sitä ryhmää, eivätkä muita ryhmiä. Ja mehän voimme ymmärtää sen kaikissa muissa niin kuin kombinaatioissa paitsi tässä. Eli se, että jos järjestelmä jatkuvasti kertoo sitä, että tämä on vaarallista, seksististä, rasistista, jotenkin vaan niin kuin perustavalla tavalla väärin,
niin ainakin minusta olisi ihan hyvä kysyä, että miksi se tarkalleen ottaen onkaan näin? Et eikö se olisi yllättävää, jos tällä ryhmällä ei olisi mitään intressejä? Vai voidaanko me aina jotenkin kumota se sillä niin kuin etuoikeus dharmapyörällä ajaa sen yli ja todeta, että tästä nyt ei tarvitse puhua senkin etuoikeutetut hirviöt? No joo, toki, mutta ehkä tässä vielä tässä memeettisellä taistelukentällä, niin tässähän tapahtuu myös aina sellaista adaptaatiota, että just tuo erilaisten miesjärjestöjen kieltäminen, niin sehän ei oikein lopultakaan välttämättä toimi, että sitten sehän mitä siinä aina tapahtuu, on se, että korkeintaan sitten saadaan ne eksplisiittiset miesjärjestöt kiellettyä, ja sitten miehet menee vaikka pelaamaan frisbeegolfia. Joo, mutta sehän alkaa sitten saman tien tavallaan se keskustelu siitä, että onko frisbeegolf tavallaan turvallinen tila vaikka vähemmistöille tai... Seksistinen frisbeegolf-kulttuuri. Niin, tavallaan siellä ne toksiset miehet niin kuin heittelee sitä kiekkoa keskenään. Mm, mutta se on semmoinen loputon oravan pyörä, jossa sitten aina keksitään uusia muotoja. Kyllä, mutta tavallaan se, että minkä takia siihen on tarve. Siis se, että jos nämä... Tämän ryhmän edustajat väitetysti ovat niin jotenkin etuoikeutettuja ja suuria vallankäyttäjiä, niin minkä takia he eivät saa perustaa edes kerhoa itselleen? Eikö tässä ole jonkinlainen ristiriita? Että jos tämä olisi totta, niin eikö meillä olisi vaan niin kuin joku tämmöinen tyhjiö tämän niin kuin keskustelun sijasta, missä tämä on juuri se itse asiassa yksi vaarallisimmista kapinan ja vastustuksen muodoista? On ikään kuin määritellä itse vaikkapa se, että onko tämä hyvä vai huono asia. Onko minulla vaikka tällainen ihmisoikeus kuin oikeus assosioida niin kuin kenen tahansa kanssa, niin kuin, kenen kanssa haluan. Että minun ystäväpiirini ei vaikka tarvitse olla jotenkin niin kuin, vokeideologian mukaisesti edustava, vaan haluta viettää aikaa vaikka niiden ihmisten kanssa, joista pidän tai jotka ovat mielestäni mielenkiintoisia. Toisaalta, miten se auttaa ratkaisemaan ilmastonmuutoksen? Sitä en taas tiedä. Aletaanko vetää keskustelua yhteen? Saatiinko kaikki oleellinen sanottua? Elokapinan ja kissiparonien. Niin, ehkä veriorgioista. Niin, siinä nyt sitten käytiin vähän epäasiallisella tavalla käsiksi siihen Suomineidan pyhimpään. Siellä oli jonkinlaista päälleistujaa. Jostahan vielä semmoinen taiteellinen, kun nyt tässä estetiikan teorioiden parissa myös Helsingin Sanomat kamppailee, niin tällainen taiteellinen tulkinta sallitaan, niin kyllähän tässä varmaan... Jos tätä estetiikkaa katsoo, niin ehkä se olisi sellainen jonkinlainen nimenomaan tällainen väkivaltainen suomineidon kimppuun. Tällainen päällekarkaus tai kajoaminen. Joo. Eli siinä on niitä ovia, siinä on niitä verisiä pylväitä. Joo, siinä on sellaisen niin kuin ruhjeita aiheuttaneen aktin jälkiä kansakunnan tajunnassa kuin sitten itse tässä demokratian kehossa. Tämä ei nyt sitten tosiaan symboliikan tasolla, niin tämä ei nyt sitten mitenkään liity siihen turpeen tuotantoon, vaan nyt puhutaan jostain ihan muusta. Niin, kyllä se olisi vähän jotenkin epärehellistä olla puhumatta siitä, että kyllähän tässä on tällainen aika syvästi seksuaalinen ulottuvuus. Ehkä mä luulen, että se mitä vielä ehkä pitäisi tässä käsitellä vähän, niin olisi nimenomaan tämä aktivistien niin kuin kehollisuus ja sairaaloisuus. Mä luulen, että me vähän niin kuin kierreltiin ja kaareltiin sitä. Mutta jos mietimme sitä niin kuin terve mieli terveessä kehossa ajatusta, mikä ainakin joskus oli sellainen ajatus, että se ei ollut vielä ihan tällaista vihapuhetta, vaan enemmän tällaista antiikin viisautta, ikään kuin ikiaikainen totuus.
että se, että jos meillä on pöhöttyneitä ja aneemisia kehoja, niin se ei olisi yllättävää, jos niissä, tai se ei olisi yllättävää, jos niissä olisi myös niin kuin pöhöttyneitä ja aneemisia ajatuksia. Ja siis poikkeuksia varmasti on, että meillä on niin kuin chestertoneita, mutta sitten meillä on myös Yukio Mishima. Eli että tässäkin ehkä se poikkeus vahvistaa säännön. Ja se on oikeastaan niin kuin häkellyttävää, että millaista tilastollista tutkimusta nyt vaikka on ihmisen yläkehon vaikka voimasta, lihaksekkuudesta, symmetriasta, immunipuolustuksesta ja näiden vaikutuksesta esimerkiksi poliittisiin ideologioihin. Et kuinka ollakaan, että vahva ja kykenevä ihminen niin kannattaa vahvaa ideologiaa, joka hyväksyy vaikka tällaisen autonomisuuden tai lähtee liikkeelle, että ihminen kykenee vaikka toimimaan maailmassa. Mm. Hän ei ole ainoastaan tällainen toimenpiteiden kohde. Mm. Niin, että ehkä siinä voisi, jos Jordan Peterson oli tämä vinkki, että siivoa huoneesi, se oli se, että se oli hänen vinkkinsä aktivisteille, että se on ihan hyvä olla aktivisti ja on hyvä haluta muuttaa maailmaa ja tehdä asioita, mutta just se, että aloittaa ensin siitä, että kun ensin laittaa se oma huone vaikka järjestykseen, niin sitten siitä voidaan sitten ikään kuin rakentaa steppi stepiltä, niin voisiko niin kuin vaikka elokapinan osalta ajatella just sitä, että olisiko se niin kuin ensimmäinen elokapina se, että nousisi vaikka satanen penkistä, että se olisi tavallaan siinä se niin kuin elämän voima ponnistelisi sieltä niin kuin raudan alta, että ainakin se satane. Ja sitten jos sen jälkeen haluaa vielä sitten mennä ruiskimaan sitä maalia sinne eduskuntatalolle, niin katsotaan tästä uudestaan. Eli määräisit aurinkoa ja terästä. Kyllä, tämä olisi nyt doctor's orders. Joo, mä luulen, että tuossa on kyllä paljon perää. Itse asiassa nyt kun rupesin miettimään tätä, niin hyvin niin kuin luonteenomaista ja määrittelevää näiden liikkeiden aktivismille on nimenomaan se, että sen sijaan, että heitä yritettäisiin jollain tavalla kuntouttaa tai eheyttää tai voimistaa tai antaa tällaista jonkinlaista olemisen fysioterapiaa, niin heitähän kannustetaan ikään kuin hyväksymään niin kuin erilaisia niin kuin heikkouden muotoja itsessään ja luopumaan esimerkiksi autonomiasta tai tällaisesta toiminnallisuudesta. Eli heitä jatkuvasti indoktrinoidaan sellaiseen ajatukseen, että joo, sulla on kyllä niin kuin huono olo, koska sä oot tolleen aika läski ja heikko. Mutta se ongelma on itse asiassa siinä yhteiskunnassa, eikä siinä, että sä oot läski ja heikko. Ja sä voit tulla onnelliseksi, täysvaltaiseksi ja kokea täyttymystä siinä vaiheessa, kun me ollaan vakuutettu muu yhteiskunta siitä, että se onkin tosi hieno asia olla läski ja heikko. Ja te ette ole epäonnistuneita tai jotenkin viallisia, vaan te olette vaan jalompia kuin muut. Ja siksi te kärsitte. Te kärsitte sen takia, että olette niin hyviä. Ja sen sijaan, että voisitte tehdä sillä asialla jotain, niin teidän pitää hyväksyä se asia. Ja se aikaisemmin vaikka ajateltiin, että joku anoreksia nervoosa tai bulimia oli jotain tällaisia kehonkuvan häiriöitä. Eli ihmisillä oli selvästi jotenkin niin kuin väärä käsitys itsestään ja kehostaan ja mielestään. Niin nyt me ehkä, jos tavallaan niitä ruvettaisiin diagnosoimaan tänään, niin silloinhan meillä olisi täällä niin kuin proana asiantuntijoita kertomassa siitä, että se on vaan semmoinen erilainen kaunasihan, että sinä voit olla niin kuin sairaalaisen laiha ja täysin terve. Se on mahdollista yhdistää. Ja hallituksen pitäisi enemmän niin kuin tukea bulimikkoja ja heidän hammashoitoaan. Että ongelma ei ole siinä, että niin kuin mannisti oksentavat kaiken syömänsä ruoan ja siinä on jotain sairaaloista, vaan se on vaan semmoinen erilainen tapa syödä. Ihminen on aina syönyt näin.
Eli voisiko olla, että jälleen kerran jos puhutaan siitä vaikka kapinoinnista tai vastustamisesta. Jos minä saisin valita viholliset, niin minä valitsisin aina elokapinan. Minä en valitsisi sitä niin kuin Theodore Kaczynskiä tai jotain nuorten miesten joukkoa, jotka potkivat tuolla ovia sisään ja polttavat poliisiautoja. Minä ottaisin sen kadulla kyyhättävän elokapinalaisen, se jolla on ongelmia verenpaineen kanssa ja tämmöisiä erilaisia serotoniinin takaisin estoottajalääkityksiä. Ja vakavia duubioita oman seksuaalisuuden kanssa. Mm. Ja niin, ottaisivat myös hissiparonit. Niin, siis sehän, jos mennään vielä sinne pyhälle Tienemenin aukiolle, niin nehän eivät edes seiso sen panssarivaunun edessä, vaan heidät ikään kuin koulutetaan siihen, että he menevät itse ikään kuin istumaan siihen eteen. Ja sillä sekunnilla, kun joku käyttää oikeaa valtaa, niin heidän yli voi vaan ajaa. Se oli siinä. Eli tässä mielessä he ovat ihan aitoja uhreja, mutta täysin eri syistä kuin ehkä saattaisivat kuvitella. Oliko meillä vielä joku sellainen asia, mitä olisi syytä ehkä punoa jollain tavalla yhteen? Kävimme läpi hissiparaneita, heidän käyttämiään mahdollisia strategioita, missä määrin tämä muistuttaa vaikka tiettyjä Venäjän niin kuin käyttämiä tämmöisiä subversiotaktiikoita tai strategioita, joita he kohdistavat niin kuin vihamielisikseen katsoviin maihin. Venäjästä ehkä voi sanoa vielä sen, että hehän periaatteessa rahoittavat aivan ketä tahansa, jos he katsovat, että se on ikään kuin heidän intressiensä mukaista. Voisiko ajatella, että ehkä konesäätiökin rahoittaisi aivan ketä tahansa, jos he katsovat, että se on heidän intressiensä mukaista. Siellähän istuu, tätä onkin yksi kiinalainen olemus, ihan niin kuin hallituksessa. Ja olikohan vielä jotain muuta? Niin, varmaan se, mainitsit Petersonin, niin hän sanoi myös sen, että kauneus häpäisee rumuuden. Ja ehkä kauneus on siinä määrinkin kiinnostava tällainen ikuinen totuus, että meillä voi olla erilaisia niin kuin mielipiteitä ja näkemyksiä, ja me voimme jotenkin tuntea alemmuutta tai ylemmyyttä suhteessa siihen. Mutta me emme oikein voi niin kuin paeta sitä kauneuden ja voimakkuuden, vitaalisuuden vaikutusta meihin. Et jopa se niin kuin kadulla kyyhöttävä ilmastonmuutoksesta itkevä aktivisti, niin hän ei voi sille mitään. Hän ei voi mitään sille omalle reaktiolleen siitä, kun hän joutuu kasvatusten niin kuin todellisen kauneuden ja voimakkuuden kanssa. Et se loukkaa häntä ihan jo omalla olemassaolollaan. Ei ole mitään sellaista, mitä siihen voisi sanoa, koska se on eri kieli. Ja se kuuluu aina kovemmin. Se on vähän niin kuin, jos kuva vastaa 1000 sanaa, niin ehkä yksi kaunis keho niin kumoaa 10 miljoonaa kritiikkiä kaunisihanteista. Tai sitten se kaunis taulu tai kaunis rakennus. Mm. Että silloin kun nämä kalpeat aktivistit heittivät tomaattia Van Goghin auringonkukkien päälle, tämä oli Lontoossa. Oliko se Royal Portrait Galleryssä vai? Ei, vaan se oli National Galleryssä. Joo, olen siellä. Siinä on tullut käytyä aika monta kertaa. Siellä on kyllä hieno kokoelma. Mutta niin siinähän käytiin tätä heidän keskustelua, että kumpi on tärkeämpää, elämä vai taide? No, ensinnäkin tyhmä kysymys. Ja sitten tosiaan juuri se, että
että joku tuollainen, voisi ajatella, että se Van Gogh, että hänhän oli se aito elokapinallinen. Ja sitten nämä D-vitamiinipuutoksesta kärsivät nuoret, jotka onnistuvat korkeintaan heittämään tomaattia siihen Van Goghin päälle, niin he ovat sitten jotain muuta. Joo, ja siis tuli mieleen, Nietzschehän puhui hyvästä, mutta ehkä me voimme vaihtaa hyvän tietyllä tavalla myös siihen merkityksen, että mikä on todellista kapinaa. Jos me elämme tällaisessa jollain tavalla niin kuin sairaaloisessa maailmassa tai sairaaloisuutta glorifioivassa, niin mikä on hyvää, niin kaikki mikä lisää vallan tunnetta, vallan tahtoa ja itsevaltaa ihmisessä, ja mikä on pahaa, kaikki mikä juontuu heikkoudesta, mikä on onnellisuutta, tunne siitä, että valta kasvaa, että vastuus on voitettu. Viides valta kiittää. Seuraavaan kertaan. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilatkaapa se nyt. Näkemiin.